Joo, tästä on monesti kysytty, tästä mitä karttaohjelmaa minä käytän puhelimessa, niin tämä on tämmöinen sovellus kuin Karttaselaan nimeltä. Ja siellä näkyy tosiaan, tässä on nyt tämä Haapajärvi, missä minä käyn kalassa, niin siellä näkyy syvyydet kaikki ja sieltä pystyy katsomaan ja sanoa, että vaikka, että jos minä tähän haluaisin, niin laittaa tämän paikan tallento tuohon. Haluaisin tuon paikan tallento tuohon, niin sitten minä panen tuosta tallennepaikkamerkki. Ja minä pystyn siihen sitten kirjoittamaan vaikka nyt tätä kuhaa. Tässä olisi kuhapaikka. Valmis ja tallenne. Se lukko siellä nyt kartassa. Ja tässä on sitten niin maastokartat, maastokartta, kartta, rajat plus tunnukset, ilmakuvat ja rajat, taustakartta. Ja ilmakuvat, niin sitten se tämän näköinen. Siinä näkyy nyt ilmasta käsin se saari, minkä ette minä nyt sen kuhan merkiin. Sitten teillä on merikartat löytyy, Ahvenanmaa, Turun saaristo, Selkämeri, Merenkurkku, Perämeri, Vesijärvi, Päijänne, Keitele ja Keitelen kanava, Lappeenranta, Savonlinna, Savonlinna, Kuopio, Iisalmi, Tampereen virrat, Oulujärvi, Savonlinna, Joensuu, rannikkokartat, Helsinki, Parainen, Tampereen, Hämeenlinna, Viipuri, Helsinki, Joensuu, Nurmi, Valkeakoski, Längenmäki, Hau. Se on tämän näköinen sitten se merikartta. Mutta tämä on ihan kätevä ollut ja tämä kun latto, niin se jonkun aikaa, mutta minä olen itse maksanut tästä 9 € taisi olla. En muista monesko kuukkaan sen sai, mutta tällä on hyvä katto. Ja tällä on kätevä katto näitä paikkoja ja ja kaiku luottaa, meillä on sitten tarkistellut, niin ihan hyvin ne pitää paikkansa nämä syvyydet sun muut, mitä teillä kartassa näkyy.